Tervetuloa Pyhän Sydämen kappeliin joululaulujen iltaan Helsingin Kalliossa. Tervetuloa myös netin kautta ja Radio D:n kautta myöhemmin mukaan tähän tilaisuuteen. Yhdymme ensiksi rukoukseen. Rakas Jeesus Kristus, kiitos, että saamme tulla laulamaan sinun rakkaudestasi, armostasi. Siitä, miten sinä tulit ihmiseksi, synnyit seimeen, tulit meitä varten. Kosketa tänä iltana laulujen kautta meidän sydämiemme. Siunaa ja vahvista meitä. Siunaa kaikkia, jotka tänään laulavat ja soittavat ja esiintyvät, ja kaikkia meitä, jotka laulamme. Pyhässä nimessäsi, aamen. Me laulamme tänään evankelisen herätysliikkeen laulukirjaa Sionin kannel, sen adventtia joululauluja. Sionin kannel on ollut käytössä jo 140 vuotta, laskien siitä kokoelman ensimmäisestä täydestä julkaisusta. Ja ensimmäinen vihkohan tuli ilmi jo 1874. Tänään laulamme yhdessä. Mutta meillä on myös suuri joukko muusikoita, jotka säestävät yhteislauluja ja soittavat, ja myös kuullaan sooloja. Säästäjänä on Maiju Rantamaa, selloa soittaa Josi Purho, huilua Susanna Ebeling, viulua Ruth Silvo, klarinettia Elise Rauha. Laulajina ovat Saara Losoi, Kaarlo Korpinen ja Ruth Silvo. Minun nimeni on Seppo Suokunnas, toimin juontajana ja kerron välillä laulujen taustoista. Ohjelman äänittää Martti Pyykönen ja äänityössä on myöskin Juhani Haapanen. Meidän ensimmäinen laulumme on Sionin kanteleesta numero 4. Kerron siitä ja saman tien toisestakin laulusta. Laulu 5 ja sen jälkeen sitten laulamme ne. Sionin kanteleen numero 4, sun kuninkaasi saapuu nöyrä aivan. Sen kirjoitti evankeliumiyhdistyksen ensimmäinen johtaja Johannes Beck ruotsin kielellä 1884. Sakarian kirjan 9. luvun jakeen iloitse tytär Sion, riemuitse tytär Jerusalem, katso kuninkaasi tulee. Vanhurskas ja voittoisa hän on nöyrä, hän ratsastaa aasilla tähän tekstiin. Ja heti se otettiin myöskin evankeliumistuksen ruotsinkieliseen laulukirjaan Sions harppan. Runon suomensi tuoreeltaan kanttori J.G. Hymander. Tätä melodiaa on pitkään perinteisesti sanottu tuntemattomaksi tai tuntemattomaksi ruotsalaiseksi, koska se julkaistiin 1886 Ruotsissa lehdessä Frids Rösten. Mutta hiljattain on käynyt ilmi, että juurena onkin Felix Mendelssohnin tämä opus 30 Lieder ohne Worte 1835. Englantilaisissa ja amerikkalaisissa laulukirjoissa se on Mendelssohnin nimellä nimikoitu. Tätä laulua aikanaan esitettiin myöskin kirkkomme ruotsinkieliseen virsikirjaan 20-luvulla, mutta ei sitä kuitenkaan sitten hyväksytty. Voimme myös laulaessa miettiä, onko tytär Sion yksilö vai yhteisö. Eli onko siinä Kristuksen seurakunta, uskovien joukko vai yksityinen kristitty? Minä kysyn, eikö se voi tarkoittaa molempia. Laulu on luonteeltaan hoitava ja lohduttava, kristuskeskeinen. Ja toisena laulamme sitten laulun numero 5, on kuninkaamme saapuva. Se on skotlantilaisen John Brownline 1907 kirjoittama teksti, kreikkalaisen tuntemattoman tekijän tekstistä englanniksi kirjoitettu. Runon, jota nyt laulamme, on suomentanut Sionin kanteleeseen Johanna Ailio.
Melodian nimeltä Consolation julkaisi amerikkalainen musiikkikustantaja jo 1800-luvun alussa. Siis laulamme numerot 4 ja numero 5. Thank you.
Seuraavat laulut ovat numero 8 ja numero 10. Ja 8 säilemällä B. Ja jo tässä vaiheessa sanon, että lauletaan siitä 8:sta kaksisäkeistöä alusta. Ja sitten sen jälkeen laulu 10. 8 jo kohta saapuu Jeesus kunnian kuningas. Sen tekijä on ruotsalainen laulujen ja kokoelmien satojen laatija Joel Blomqvist. Ja hänen toimittamissaan laulukirjoissa Fritz Thuner 1882 ja muissa se tuli julki. Kanteleeseen tämä tuli jo 1892. Sävelmä on vuodelta 1884, tämä B-sävelmä. Tämä laulu liittyy siis nyt tähän ajankohtaiseen adventtisanomaan, mitä joulun edeltävissä pyhissä Jeesuksen toinen tuleminen aikojen lopulla. Tämä Joel Blomqvist oli ammatiltaan tapetoija, urkuri, laulaja, saarnaaja, runoilija, säveltäjä ja laulukirjojen toimittaja. Kun olemme laulaneet kaksisäikeistöä, sen jälkeen käännämme laulun 10, nyt riemuitsen, nyt riemuitsen. Tätä hän ei yleensä kanteleen ulkopuolella missään tunneta, mutta sävelmä tunnetaan vuoden varmasti, koska siellä on Jean Sibelius. Sanat kirjoitti kuuluisa ruotsalainen herätyssaarnaaja Carl Olof Rosenius ja julkaisi sen lehdessään Pietisten 1847 otsikolla Suuri joululahja. Suomessa laulu otettiin evankeliikkeen ensimmäisen lauluvihkoon Andeliga Songer Turussa 1850. Se oli koottu Hedbergin ja Roseniuksen lauluista. Puoli vuosisataa myöhemmin Roseniuksen lauluun liitettiin säveltäjämestari Jean Sibeliuksen sävelmä, jonka me tunnemme En etsi valtaa loistoa. Sen Sibelius sävelsi nykytiedon mukaan 1909 Sakari Topeliuksen tekstiin En etsi valtaa loistoa. Tämä Topeliuksen ja Sibeliuksen tunnettu joululaulu julkaistiin saman vuoden lopulla kahdessakin julkaisussa, Sambo-lehdessä ja December Juldidning. Mutta siis Siinien kanteleessa se on yhdistetty Roseniuksen tekstiin. Laulu kertoo Jeesuksesta seimen lapsena, veljenämme ja todellakin taivaan lahjana, niin kuin se alkuperäinen otsikko oli, pelastajana. Siksi laulussa sanotaan, en tohdi olla uskotta, en ilman Jeesusta. Nyt laulamme 8:sta kaksisäkeistöä ja sitten laulun 10. Oh,
Seuraavaksi kuulemme musiikkia Franz Listin Weihnachtsbaumen in dulci jubilo 1874. List teki 1870-luvulla tästä jouluaiheesta useita erilaisia versioita ja ne painettiin vasta 1882. Minusta hauska rinnakkaisuus tänä iltana on se, että tämä sävellys, jonka Maiju Rantamaa soittaa, on yhtä vanha kuin tämä laulukirja ensimmäisestä vihosta. Ja lähes yhtä vanha on evankeliumiyhdistys. Ja lähes yhtä vanha on evankeliumiyhdistyksen lehti. Näillä ei ole mitään tekemistä, mutta me ikään kuin rekisteröimme nämä asiat. Ole hyvä, Maiju. Kiitoksia tästä. Seuraavat kaksi laulua ovat numerot 11 ja numero 12. Siis mennään oikein tuttuun lauluun, joka löytyy monista laulukirjoista ja vihoista Heinillä härkien kaukalon. Ja sitten 12, joka on evankelisen liikkeen ja kanteleen ominta erityisainesta, ilta tummuu on kaduilla lunta.
Heinillä härkien kaukalon on ranskalainen sanoiltaan ja sävelmältään jo 1600-luvulta. 1926 ilmestyi suomeksi lauluvihko Varpunen, jonka oli toimittanut jyväskyläläinen opettaja Martti Korpilahti. Sen vihon erikoisuutena oli muutamat ranskalaiset joululaulut, joiden Korpilahti uskoi tuottavan iloa Suomen koululaisille. Ja lauluissa tunnetuin oli Heinillä härkien kaukalon. Tämä kertosäe kertoo yksinkertaisesti joulun sanoman: enkel parven tie kohta luokse vie, rakkautta suurinta katsoma. Mutta laulussa on myöskin koko kristillisen pelastussuunnitelman ja historian ja sanoman kokonaisuus, kun myöskin seimeltä tullaan ristille ja lauletaan myös: ristillä rinnalla ryövärin nukkuu uhri puhtain. Toinen laulu, Ilta tummuu on kaduilla lunta, on Siinynkantelien uudistamiskomitean käsialaa 90-luvulta. Sanat kirjoitti Eija Harmanen ja sävelmän teki toinen komitean jäsen, kanttori Vesa Erkkilä. Laulamme. Thank you.
Joku päivä sitten radiossa eräs hyvinkin tunnettu lauluntekijä, säveltäjä sanoi, että tosi vaikea tehdä joululaulua. Hän ajatteli aina, että hän ei tee koskaan. Tosin hän sitten teki ja hyvin suositun. Tämä Eija Harmasen ja Vesa Erkkilän äsken laulettu on todellinen helmi, jonka soisi leviävän laajemmalti. Meidän seuraavat yhteiset laulumme ovat numerot 21 ja 23. Jälleen hyvin tuttuja, joulu joulu tullut on. Kansakoulun opettaja Olli Vuorinen-Bäri sen kirjoitti. Jyväskylän seminaarista hän valmistui. Monet laulujen tekijät hän ovat olleet opettajia. Melodia on suomalainen kansan sävelmä. Toinen laulu 23 on juhla Jeesuksen ihmeellinen. Sen tekijä on taas ruotsalainen Lida Sandell, joka kirjoitti lähes 2000 laulua, vaikka siinä onkin paljon vapaita käännöksiä ja muokkauksia englannista, niin kuitenkin aivan huikea määrä. Tämä laulu ilmestyi kirjassa Pilgrim Songer 1859, jossa muuten oli Hedbergin lauluja, ja se tuli suomeksi kahdessakin lauluvihkossa 1869. Ensimmäinen suomentaja oli Aleksis Kiven opettaja Nurmijärven Malakias Kosti Ander. 1900-luvun alkupuolella tämä tuli Siininkanteleeseen opettaja Emanuel Tammisen suomennoksena. Jo silloin siinä oli tuo kauniisti muotoiltu rukous, haavamme lääkitse vapahtajain, lämmitä rintamme, synnythän kaikille, kiitos kun työsi se täytti jollain. Viimeinen säkeistö kiittää Jumalan sanasta, armosanasta, joka on meille tiellämme valona. Nyt laulamme 21 ja 23. Kun minä olen
Seuraavat laulut ovat numero 24 ja 26. 24 hiljaiseen yöhön pimenevään, jonka sanat kirjoitti nuorison ohjaaja Tuula Torikka 1980-luvun loppupuolella. Ja samaan aikaan Tuula Hakkarainen sävelsi sen. Siitä laulamme sitten vain kaksi säkeistöä. Ja sen jälkeen otamme numeron 26. Lähdetään nyt vanhat nuoret Betlehemiin seimen luo. Sen taas kirjoitti jälleen opettaja Amanda Sofia Pakkaleen. Hän kävi lapsuudessaan Sammatissa, sitä Elias Lönnruutin perustamaa koulua, jossa Johannes Wilhelm Hirvonen oli opettajana ja jota Lönnruutin tyttäretkin monet kävivät. Amandasta tuli itsestäänkin opettaja ja Hirvosen ja Lönnruutin tavoin runoilija. Mutta kun hän käytti nimimerkkiä Ujo, meni pitkään, että kukaan tiesi, keiden kirjoittamia nuo laulut olivat. Tämä laulu julkaistiin Talvikukkia-lehdessä 1922. Laulu on Jeesuksen Kristuksen koko pelastustyötä valaiseva. Sävelmän siihen 22 teki Salon eli Uskelan kanttori Richard Mäkinen, joka oli keskeinen henkilö tämän laulukirjan Sionin kannel sävelmistön laatimisessa vuonna 1923. Siis laulamme 24, kaksi säkeistöä ja sitten 26. Thank you.
rientämään seimelle. Kaikki laulut ja virret, mitä näinä aikoina lauletaan, niissä on juuri tämä kehotus uskossa. Käykäämme katsomaan vapahtajaa seimessä, joka meitäkin rakastaa. Nyt yleisö ja myöskin laulajat saavat hetken levähtää ja kuullaan jälleen soitin musiikkia Johann Sebastian Bach, Bereite dich Zion, jouluoratoriosta. Bachin 16-osainen oratorio joulun tapahtumista esitettiin Leipzigissä 1734 ja sitten seuraavana vuonna toisia osia. Nyt Maiju Rantamaa piano ja Josi Purhonen sello esittävät tämän Bachin kappaleen. Thank you.
Lämmin kiitos. Bachi on aina Bachia. Meillä on vielä kaksi yhteislaulua ja lyhyt hartaus. Seuraava laulu on numero 15, joka ei esittelyä kaipane, kun sitä on sanottu maailman kauneimmaksi tai kuuluisammaksi joululauluksi, jouluyö, juhlayö. Kaikkialla maailmassa laulettu ja eri kielillä. Se syntyi jouluaaton aikaan 1818. Siin syntymä kertomus on monissa kirjoissa ja vihkoissa kerrottu siitä, kuinka pappi Josef Mohr jouluaattona Vuoristokylään meni syntynyttä lasta katsomaan ja kuinka hän sieltä tulee sitten pitämään jouluhartautta ja miten urut ovat rikki ja miten urkuri soittaa viululla tämän sävelmän. Ja se syntyy siinä näistä tunnoista, heillä kummallakin tämä kuuluisa joululaulu. Urut olivat rikki, mutta pappi ja kanttori esittivät uuden laulun kitaran tai viulun säästyksellä ja kohta tämä jouluyö, juhlayö, Stille Nacht, Heilige Nacht alkaa kulkea pitkin Eurooppaa ja joka paikkaan asti. Ja meillekin se saatiin sitten 1800-luvulla tekstin suomensi Jyväskylän pastori Geo Schöneman. Laulamme 15. Tässä välissä kerron, että on mahdollisuus tässäkin tilaisuudessa tai myöskin kotona antaa lahja
Suomen luterilaiselle evankeliumiyhdistykselle, joka kirkon yhtenä lähetysjärjestönä joulukeräyksen osoittaa lähetystyöhön Virossa. Etelä-Virossa tehdään nuorisotyötä, siellä on evankeliumistuksen lähettejä ja sinne osoitetaan Sleyn joulukeräys. Täällä salissa pois lähtiessä voi antaa tänä ovilla koreihin lahjansa tai voin sen antaa Mobile Pay-yhteyden kautta numeroon 38122. 38122. Tai katsoa evankeliumiyhdistyksen nettisivulta näitä tietoja, taivaallinenlahja.fi ja slevy.fi. Valo pimeydessä, taivaallinen hohde, paimenten kanssa kumarran ja katson heinävuotelle, Jumala seimessä. Tällaisen pienen mietelmän kirjoitin pari viikkoa sitten. Tänä vuonna olen joulua odotellessa aivan erityisesti miettinyt näitä kahta sanaa, Jumala seimessä. Siinähän tullaan joulun sanoman ytimeen, joulun ihmeen äärelle, Jumala seimessä. Pyhä Raamattu kertoo joulun tapahtumat monessa kirjassa ja kohdassa. Ja niin kuin nyt joululaulut täällä illassa ovat kertoneet meille joulun sanoman monen todistajan, runoilijan, säveltäjän ja näiden muusikoiden suulla ja me kaikki yhteislauluissa. Mutta vielä saamme pysähtyä yhden lyhyen Raamatun sanan ääreen. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me saimme katsella hänen kirkkauttaan, kirkkautta, jonka isää ainoalle pojalle antaa. Johanneksen evankeliumin 1. luku, jae 14. Tässä tullaan väkevästi meidän historiaamme, meidän elämäämme, ihmisen tasolle. Suoraan ihmisen osaan. Sen ydinlause on, että sana tuli lihaksi ja asui keskellämme. Siis Jumalan ihmiseksi tulemisesta on kysymys. Jumalan poika Kristus, Jeesus on lupausten mukaan syntynyt ihmiseksi. Tämän myötä, kuten laulujen myötä, me matkamme Betlehemiin. Me kuulemme enkelien laulua. Taivaat avautuvat. Me kumarramme pientä lasta seimessä. Kuka makaa seimessä? Heinillä katselemme itse Jumalaa, taivaasta tullutta. Ei siinä ole vain lapsi, vaan Jumalan poika. Ja tästä Johannes evankelista käytti tuota sanaa lihaksi tuleminen, eli Jumalan ihmiseksi tuleminen. Apostoli Paavali puhui esimerkiksi orjan muotoon tulemisesta, alentumisesta. Jeesus tuli veljeksemme yhdeksi meistä. Miten suuri ihme tässä onkaan? Jumalan poika tulee heikoksi, kuolevaiseksi, menettämättä voimaansa. Hän, josta sanotaan, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala, ja mitään ei ole syntynyt ilman häntä. Hän, jonka kautta kaikki on luotu, alistuu luoduksi. Jumala tulee ihmiseksi. Jumalan suuri tosiasia, taivaallinen ihme maan päällä. Jumala seimessä. Tätä ihmiseksi tullutta sanaa Johannes kuvaa valon tuojaksi ja itse valoksi. Luukkaankin mukaan Betlehemin kedolla näkyi suuri kirkkaus, hohteena enkeleissä, valon tienoona yllä. Johannes kertoo tämän uskon kielellä ja sijoittaa valon Jeesuslapseen. Valo loistaa pimeydessä. Ja näinhän jo profeetat, Jesaja ja muut, olivat ennustaneet. Nyt on Jumalan kirkkaus ilmoitettu. Joulun kertomus vaikuttaa, sillä on seuraamuksensa meidän ihmisten elämä. Joululaulut ja joulun sanoma ei ole mikään koriste. Se on Jumalan tekoa,
tapahtumaa, jolla on seuraamus meidän elämässämme. Mutta kestämmekö me katsella sitä kirkkautta ja pyhyyttä ja hohdetta? Emme kestä näillä syntisillä silmillä. Siksi Johannes tuo evankeliumin alussa myös sen vastakohdan, eli meidän pimeytemme ja pahuutemme ja meidän syntimme. Hän sanoi, maailma ei tuntenut häntä. Hän tuli omaan maailmaansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Joulu ei ole vain kaunis kertomus, ilmaiset valo ja pimeys. Ne ovat meidän elämää synnin ja pahuuden keskeltä meistä. Mutta juuri siksi, että synti on ongelma ja ahdistaa meitä ja lopulta kadottaa meidät, me tarvitsemme pelastajaa ja vapahtajaa. Nyt ystävä, katso sinäkin joulun tapahtumaa, Jumalan ihmiseksi tuloa. Jumalan ihmiseksi tuleminen on tuonut armon ja autuuden. Jeesus tuli meidän tähtemme. Johanneksen kuvaus ei ole mitään filosofiaa, vaan kertomus Jumalan rakkaudesta. Joulu on rakkauden juhla, hyvän mielen, rauhan, sovinnon juhla. Hyvä on, jos meissä ja meidän kodeissamme syntyy hyvää mieltä ja rakkautta. Mutta meissä itsessämme ei ole perusta, vaan perusta on siinä, mitä Jumala tekee. Ja Raamattu sanoo, joita kohtaan hänellä, siis Jumalalla, on hyvä tahto ja suosio. Rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, me kumarramme kiitollisena poikaasi hänen seimensä äärellä. Hänessä tuli elämä ja valo pimeään maailmaamme. Sinä annoit ainoan poikasi syntyä veljeksemme, jotta meistä tulisi sinun lapsiasi. Herramme ja Jumalamme, kuinka ihmeellistä viisautta ja armoa osoititkaan pelastaessasi meidät synnin ja kuoleman vallasta. Sinulle olkoon ylistys ja kunnia nyt ja aina ja ikuisesti. Siunaa kaikkien meidän joulujuhlamme. Aamen. Meillä on päätös laulu laulamatta ja sen numero on 30. Käyn kanssa paimenten. Rovasti Kauko Veikko Tamminen, evankeliumiyhdistyksen pitkäaikainen toiminnanjohtaja, sen kirjoitti. Sai kuitenkin saksalaisesta Emil Quantin runosta siihen jotakin esikuvaa. Runo on sävelletty hyvin moneen kertaan ja vuosikymmeniä se tuli tutuksi Maasalon jouluvesperin yhteydessä. Ihmetelkäämme mekin tämän laulun myötä Jeesus lasta ja Jumalan ihmeellistä rakkautta. Laulun säveltäjä hän on myöskin Uskelan kanttori Richard Mäkinen. Ennen kuin päätämme tähän lauluun, haluan vielä lausua lämpimän kiitoksen meidän muusikoille, soittajille ja laulajille ihanasta musiikista ja säestämisestä. Ja teille, ystävät, jotka tulitte tänne, ja samoin toivotan netin kautta ja radion kautta tätä seuraaville oikein siunattua joulujuhlaa. Ihmetelkäämme Jeesus lasta ja Jumalan ihmeellistä rakkautta. Laulamme 30.